Aikuisille tarkoitettujen lautapelien suosio on kasvussa. Toistaiseksi kyse on vielä lähinnä yliopisto-opiskelijoiden harrastuksesta, mutta pelaamisen uskotaan nopeasti leviävän myös laajempiin piireihin. Kuopiossa lautapelejä pelataan tänä viikonloppuna aamusta iltaan. Suomalaista lautapelien klassikkoa Afrikan tähteä on pelattu niin meillä kuin muuallakin jo 50-luvulta lähtien. Kuopion yliopiston kampuksella parhaillaan menossa olevassa lautapelitapahtumassa Afrikan tähteä ei kuitenkaan pelata, ei vaikka tarjolla on kaikkiaan lähes 100 erilaista lautapeliä. Täällä kyse on niin sanotuista aikuisten lautapeleistä. Näissä on enemmän sitten tämmöistä itse vaikuttamisen mahdollisuutta siihen pelisuoritukseen ja sitten vähemmän sitä tuurielementtiä. Perjantaista sunnuntaihin kestävään tapahtumaan osallistuu runsaat 40 pelaajaa ympäri Suomea. Osa pelaajista myös yöpyy pelipaikalla. Ulkomailta peräisin olevat aikuisten lautapelit ovat vielä toistaiseksi pitkälti yliopisto-opiskelijoiden harrastus, mutta joitakin pelejä on ollut yleisessä myynnissä jo viime jouluna. Pelit vaativat pelaajiltaan tavallista enemmän keskittymistä ja esimerkiksi tämä Diplomacy-peli saattaa kestää jopa 6 tuntia. Pelien itsensä oppiminen, eli taktiikan, strategian, pelaamisen oppiminen voi viedä aikaa ja pelejä. Ja yleensä näissä on semmoinen aikuisempi ote sitten siihen pelaamiseen. Afrikan tähdessä metsästään dimanttia, se on aika pientä. Tässä saatetaan johtaa liikeimperiumia tai sotajoukkoja tai tämän tyyppistä, että se on niin semmoista kilpailuhenkisempää. Kyllähän siinä on kaikkea kilpailuviettiä ja muita, mitä tämä sitten tyydyttää. Osanottajia viehättää toisaalta myös pelien sosiaalisuus. Tämä peli vaatii ehkä tavallistakin enemmän aikaa ja vaivaa, mutta toisaalta se myös palkitsee. Tässä aika paljon saa kaikkea yhdistyä, että ei pelkästään sitä pelaamista. Tämäkin Warhammer, niin siinä saa maalata noita armeijoita ja suunnitella. Siinä kanssa taktikoit kaveri, vähän sama kuin kaverin kanssa sakkia pelaa sitä taktikoit kaverin kanssa ja sitten sen taiteellinen puoli, että saa itse ilmaista itseänsä niillä ukoilla, että maalaa sellaisia kuin haluaa.